Hello! Tässä videossa mennään kahtomaan maastavetotekniikkaa salille. Ja viime maastavetovideossa, kun oli tuota pääasiassa tätä teoriapuolta, niin nyt keskitytään siihen itse suoritukseen. Nyt minä en höpötä tässä videossa niin paljon. Ja minä aloitan pienistä painoista ja tehdään tuossa pari sitten semmoista ykkösnostoa, mennään tuota 150-155 kiloon ehkä, ja kun mennään 120 kilosta ylöspäin, niin siinä vaiheessa mä otan vyön käyttöön, ettei mene selkä. Ja tuossa tulee nyt käytettyä myös tätä niin sanottua sumo-tyyliä, eli jalat on leveillä, sillä tavalla saa nostettua vähän enemmän painoja. Ja tällä tavalla, mutta lähdetään tämän pitemmittä puhetta niin kahtelemaan salille, miltä se tekniikka näyttää tänään. No niin. Joo. Yeah.